Hyvällä pelipäällä jatkaa Daussille, mutta Keväänranta ehtii liukumaan tielle. Paine kuitenkin säilyy. Efimov lähtee itse boksiin tämän jälkeen. Keskitys sinne taka-alueelle ja sieltä tulee ottelun avaus. Maali. Karmadi Kotanen pelaa eteenpäin Sadikille. Sadik. Kova kaksinkamppailu Madiangaa vastaan ja Madianga nappaa hänen Sadikilta pallon pois. Kauden avauksessaan täällä oli ihan komeasti 8500 katsoja ja TPS vastaan voi olla, että Eiffin peliesitys siinä ottelussa ei ollut niin hyvä, että muutama ihminen saattaisi jäädä kotiin, mutta toivottavasti ne muutamat puolustusasetelmat ei pyörittää palloa. Puolessa kentässä Madianga, Rashica. Täällä on vuoro heittää pallo peliin. Sadik ei saa pidettyä palloa itsellään. Madianga tulee häneltä sen nappaamaan. Madianga pelaa Daussille. Siinä antaa painetta Sukunda sekä Sadik Madiangalle, mutta Madianga siinä on ädäin välissä. Madianga. Oliver Pett lähihistoriasta. Epo jälleen ottanut puolustusasemat. Ei yrittää tiloja löytää Pepo puolustukseen. Sisältä. Rashica pääsi lähteä koko. Lindholm. Madianga. Efimov. Stanislav Efimov. Paljon historiaa. Efen toisen keskeltä pelaajan kanssa, kenellä on nyt pallo, eli Karmadi Jangan kanssa. Molemmat jo. Miehet muun muassa sain tietty ennen B-joukkueessa pelaajasta kauden 2014-2015. Molemmat myös. Kaksi kertaa kakkosen alohko parhaaksi maalivahdiksi valittu Hill venyy komeasti pallon eteen. Hillillä ei ole, hän on pitkään Suomessa ollut kakkosessa KuPS. Mutta nyt ensimmäinen kausi hänelle myös ykkösessä. Vaikka jo Suomeen saapui kaudeksi 2014. Pepon paikalla. Madianga. Jörne Tesua, Jesse Huhtala sekä Topi Pasi. Sitten Tesua ei aivan saa palloa, Pettersson pääsee katkomaan. Efimov, Madianga. Asemasta laadasta löytyy moi Hedia. Presenteras också ottelu tänään. Lindholm tulee tuohon nyt Sallisen tilalle keskikentälle ja selostamassa ihan pelästään, kun pallo meinaa pomppia yllätyksestä päin pläsiä, mutta onneksi lasi on välissä. Niin, Jeff Adain. Pelasin 11 ottelussa ykköstä silloin VPS:n riveissä 477 minuuttia, mutta nyt varmasti hänellä on tällä kaudella Pepon keskikentällä vuotta. Täyttynyt avausjaksoa jäljellä. Kotanen lähtee jälleen tätä vasemman laidan raiteitaan pitkin. Haastaa sen verran hyvin, että Karmadi Jangan eteenpäin. Äijä on kuitenkin välissä. Elmuta Simin avaus pomppii Madiangalle asti. Madianga. Rashica yrittää vielä Madiangalle seinään, häntä kuitenkin Madianga siis ehditään rikkomaan. Sallinen. Madianga jatkaa hyvän pallon eteenpäin ja Efimov. Eiffin kannalta, kun miehen pajalla joukkue tänään pääsee se tunnin verran pelaamaan. No,
ehkä mieluummin kuitenkin joukkue ihan täysvastaan täys pelaisi. Mutta nyt joukkue pääsee, tai joutuu, miehen vajalla takaa ja asemassa tätä toista jaksoa pelaamaan. Siirtyy tuohon topparin tontille Petterssonin punaisen jälkeen. Voitaisiin käydä noin joukkueiden kokoonpanot läpi tässä toisen nelivitosen kärkeen. Pepon maalissa 12, linja vasemmalta oikealle. On 4 Roope Huhtala, 6 Topi Pasi ja 4, 2, 3. Eifi maalilla Mehdian Mutassin puolustuslinjan vasemmalta oikealle. Tämä ottelu pystyisi nyt ainakin tasapeliin tuomaan. Eifin penkillä muun muassa tosiaan. Tai no käydä itse asiassa molempien jokkariin sekä Nikke Veikkanen. Mandianga pystyy kääntymään. Oikealla laidalta Oskari Sallinen. Timo Vehkara, Shika ja sitten siinä on vastassa Pepo on ainakin 5 pelaajaa aina. 3 topparia sekä 2 keskikenttäpelaajaa plus sitten vielä Winbacket siihen lisäksi. Se on herkästi tuommoinen 3-7 tilanne, jota vastaan Eif joutuu pelaamaan. Ja vaikka kuinka vaarallinen on tuo hyökkäystä Rio, niin se menee vaikeaksi. Menee herkästi eri... Mandianga. Rashika. Mandianga. Paljon on pallossa. Majin Diomandianga, 28-vuotias. Ranska. Hillin syöttö on vaikea ja Pepon pelirakanta menee ei kyllä nyt edisty mihinkään. Eifille jälleen pallo. Sivuraja heitto Pepolle. Eif on siellä näyttää suunnittelemaan ensimmäistä pelaajavaihtoa tähän otteluun. Olisiko Emekaan ja Meele ottanut jo kaikki varusteet pois, muut varusteet kuin pelivarusteet pois päältä ja olisi kohta tulossa kentälle. Kyllä. Larsson on tässä tilanteessa paitsi, jossa keltaisella pitämään. Mandianga. Hyvä syöttö Efimoville. Efimov laittaa Larssonin vauhti. Moi Heidi ja riistää. Anja Meele. Molemmat kierrokselle, jossa joukkue kohtaa komeetat. Mandianga. Pelaa Rashikalle. Rashika pystyy pitämään pallo kentällä. Rashika siinä näyttelee. Petoharhautuksen pelaa Banguuralle. Mandianga. Sallinen. Sugunda. Mandianga kuitenkin siellä näppärästi välissä ja hienosti pystyy vielä jatkamaan palloa eteenpäin. Mojedia ei kuitenkaan pysty pitämään. Viimeisen noin parinkymmenen minuutin aikana kyllä saanut luotu oikein yhtään mitään. Puolustus on onnistunut erinomaisesti ja nyt Mandianga käy siellä pallorosvoilemassa ja nyt lähtee vielä tätä vasenta laitaa pitkin. Kaar Mandianga, Bangur menee keskellä, että Mandiangan syöttöön blokkaa Huhtala. Käy. Viime kaudella siis tämä joukkueiden ensimmäinen kohtaaminen täällä Tammisaaressa päättyi lukemilla 3-1 Eifin voittoon. Anja Meele pistää sitä eteenpäin. Rashika ei pääse kuitenkaan tuoteen katkaisemaan. Tendeng ei pääse palloon. Hyvä katko sieltä keskeltä tulee Eifiltä, mutta tällä kertaa se oli itse asiassa Moi Hedia, joka sen katkon teki. Palloa sitten Eifille. Pushu Hanna pelasi Ekenes IFN riveissä kaudella 2018. Siirtyi sen jälkeen sitten Valkeakosken Hakaan. Ja 3 kautta. No, missä 2 kauden verran edusti maarianhaminalaisjoukkuetta, mutta ei sielläkään pystynyt ihan avauskokoonpano paikkaa loppujen lopuksi vakiinnuttamaan, kun näin tulee Eifi Daussi. Hyvä puolen vaihto tänne vasemmalle. Täältä löytyy Rashika. Voi Hedia uudelleen. Keskellä löytyy Mandianga.
Moihed ja Forström Grunholmille, mutta Grunholm ei kuitenkaan valmista taisi siinä tilanteessa saada ja näin jälleen Rashika juoksi. Rashika isä, se ei pääse siitä. Ei saa palloa mennä läpi miehen ja lähtee riistämään ja taistelee pallon siitä itselleen. Tulee hyvin, mutta jälleen kohtalaisen ylhäällä tuo Jaron prässi, joka aiheuttaa sen, että oikein kunnolla ei pääse Eiffi edelleenkään peliään avaamaan. Ja jälleen saa Eiffi tästäkin tilanteesta palloa, vaan tilannetta purettua. Ahdasta on, ja itse asiassa kolmen Jaro-pelaajan voimin tuo pallo tuossa tilanteessa otetaan. Ja olisi hyvä katko siinä, mutta ei saa palloa omilleen. Uusi katko Rashikalla. Pushu pistää eteenpäin. Rashika yrittää puskea eteenpäin. Tämä voi jälleen sieltä Larssonia. Larssonin Linna Lehtovaarainen, hän pistää pelin poikki ja palauttaa pallon sitten takaisin jälleen vihreä paidoille. Anja Meele. Forström, Marianga. Itse asiassa Marianga on pallon kanssa nyt, se oli äsken tietysti. Moi Hedja, Anja Meele juoksuttaa. En tiedä, käytänkö väärään sanaa, mutta miltei voisin sanoa, että mitään sanomaton ensimmäinen puolituntinen. Paljon ei ole kyllä. Jatko eteenpäin, mutta se menee suoraan jälleen Marcel Varille. Marcel Vari, jolla ikä on siis 19 vuotta. Vähän yllättävä johtomaali kaiken kaikkiaan. Kyllä Jaro on ollut se palloa enemmän kentällä pitävä joukkue. Toki maali ja varsinaisia tilanteita auttaa, niin kuin Immu Vari vähän sanonut, että hieman tuo jatkuva vieraskentille matkustaminen toki väsyttää, ja se on ihan ymmärrettävää. Välillä olisi mukavampi pelata myöskin varmasti kotiotteluita, kun lasketaan, että Jaro on myöskin ykkösen joukkueena joutunut kupissa pelaamaan myöskin vierasotteluita, ja se edellinen kupinottelu, josta jatkopaikka tuli, oli Rovaniemellä. Rovaniemen pallo päätyy, ei pääse siitä kuitenkaan keskittämään, ja palautuspallo jälleen keskialueella. Madianga, Rashika nyt ei ollut oikeinaan Madiangan ajatuksessa mukana kunnolla, mutta rajaheitto tulee joka tapauksessa Eiffille. Kun reilu minuutti jo pelattu tuota kahden minuutin lisäaikaa, Madianga pistää pitkään juoksupalloa sinne kärkeen. Ei kuitenkaan mene tuokaan syötty tällä kertaa omilleen Efimoville, jota sieltä tavoitellaan. Efimov on paikkapaikoin näkynyt ja paikkapaikoin ollut kohtalaisen Okoye, mutta hänet korvattiin siis numerolla 29 Marcel Vari. 6 Juhan Brunel ja 16 Adam Vidieskuk. Keskikentän nelikko puolestaan vasemmalta 21 Jim Myhrevik, 17 jokun kapteeni Jacob Bushu, 15 Markus Grunholm ja oikealla 24 Joni Remesaho ja sitten Emil Polterdeng ja Severi Kähkönen. Puolestaan tuo kärjen kaksikko numero 10 ja 66. Eiffillä puolestaan maalissa tänään joukkueen kapteeni numero 1 Mehdi Elta otettiin, että olisikohan ollut Brunel. No Brunel on nyt ainakin palannut tuolla puolustukseen, kun jälleen tulee Eiffi, mutta ei tule tämän enempää. Jälleen katkaistaan oikealle Jassin Daussi, Efimov, Madianga, Forström, Madianga. Käyttää keskelle Moi Hedjalla, sen jälkeen Pettersson sitten yrittää sitä pitkällä avauksella laittaa, Kähkönen kuitenkin katkaisee. Ja pallotaistelussa Tendeng huutaa. Forström, Madianga jälleen taaksepäin Pettersson. Piva korkea roikkopallo, siitä tulee sen jälkeen pitkä korkea roikkopallo tuonne keskialueelle. Ja loppujen lopuksi Muihedia pääsee tuon pallon ensin. Ja rajaheitto loppujen lopuksi Eiffillä.
Vähän on huono tuo vastaanotto kuitenkin tuossa rajaheitossa, eikä se Eiffi tuosta tilanteesta peliä jatkumaan. Daussi katkaisee jälleen tuossa keskialueella. Daussi, jolla on tänään ollut hyvä päivä, vaikka nyt pitää todeta, että kävihän tässä nyt sen verran huonosti kyllä myöskin, että meni vahingossa antamaan sen huonon syötön siinä sitten taakse.